Joo, hellurei kaikille vaan, se on Klapa tällä jälleen ja nyt jatkuu taas maratoni tässä Suomi maratoni ja nyt on jo 6/7 eli toka vika jakso tästä maratonista ja nyt on muuten mielenkiintoinen mappi katsottaa, niin 2500 plus kohdetta. Niin kun miettikää miten paljon se on kohteita. Ihan niinku oikeesti. Tämä on niinku vaikeustaso vaan moderate. Tulemme täällä niin paljon helppoakin se asia, kun täällä on varmaan niin paljon näitä hiekkatiepätkiä, mitkä on mahdottomia sitten. En ole takia tätä mappia pelannut. Mutta jos nyt tässä nähdään, onko tämmöinen rehellinen tulos, 9 minuuttia maksimitulos. Tässä on vaan vaikea silleen huijata silleen, että pelaa 1000 kertaa, että tietää ne paikat ulkoa. Kun tässä on niin paljon kohteita, niin aika rehteä tuloksia on täällä, niin kuin tuloksia. Peitänpä sitten itse niin kuin pohjatakin näitä mappia en ole pelannut aikaisemmin. Innolla odotan. Joo. No ei ole tämä ihan niinku katastrofi. Tässä on kuitenkin maantie. Peltoja paljon. Ollaanko tällä Pohjanmaalla? Ei välttämättä olla. Tuliko tuossa kyltti? Ei ollut. Joo. Nyt tulee muuten. Ei tullutkaan. Mä katson kylää tulloa, mutta ei. Ei täällä ole nyt mitään. Nyt tuli tähän kyllä tähän tuo jalkakäytävä, että me nyt ollaan niinku lähellä jotain. Kunhan tullaan jo kerrostaloon. Kerrostalo on aina merkki, että tullaan niinku rautakaupan pihalle. Pitkärannan kauppa Oy. Hei, onko tuossa paikan nimi? Joku Salo. Kivisalo ei kerro mitään. Entäs tuo Loimkoti? Voi vitsi, nyt on paha kohta. No ei jompaan hauto, mutta vähän tämmönen Alastaro. Voi hitto, missä on Alastaro? Eikö se olisi tuossa Pohjanmaalla Punkalaidun? Voi. Alastarolla, eikö se ole moottorirataa? Onko mä ihan väärässä? Mutta me nyt osaa yhdistää karttaan sitä oikeesti. Tuo Punkalaidu on ollut meidän mapissa joskus. Ainakin lähellä, mä en muista missä sekään on. Ne on vähän niinku noloa nyt oikeesti. Niinku luulis tässä nyt oppisi ottaa, mutta mulla ei ole nyt oikeesti mitään pää. Eli Alastaroa. Se olisi niinku oikeesti tosi hyvä vihje. Nyt ollaan Alastarolla täällä ja mutta meikäläisen mentävä eteenpäin. Otanko etiinko kartasta vai meneekö tässä eteenpäin löydän kyltin mikä yhdistää? Nyt valin sen, että yritän löytää kyltin, niin joka kertoisi missä päin ollaan suunnilleen. Joku muu ees. Miksi sä et niinku näytä sitä, no niitä kurittuna just. Ryötin tila, joo. No ainakin tänne mä itse iskisin tänne. Ainakin tänne. Täällä ei enää semmoista paikkaa. Se ei ole mikään välttämättä, niin kuin ei olekaan mikään valtava kaupunki. Olisiko nyt tässä joku vihje? Oripää. Mä Oripään kohdalla olisi käynyt muussa kartassa. Ihan varmasti on tämmöisen kyltin kohdalla käynyt, missä Oripää. Ja aivan varmasti on käynyt täällä joskus. Loimaa. Voi hitsin pimpulat. Loimaakin oli muuten joskus kartassa, mä en muista ulkoa. Ei sitä, oliko se maratonin aikana jopa Loimaa? Mutta kun noita pikkupaikkoja ei oikeasti muista, ne ei jää minun päähän. Se on nyt niinku tosi harmi. Ihan niinku hävettää. Ylihärmä, hetkinen. Ylihärmä, mutta ei se ole lähelläkään meidän sitä alahärmäpaikkoa. Härmä. Okei. Okay.
Nyt täytyy sanoa tanko, että nyt niinku minulla loppuu aivokapasiteetti kyllä. Niin paljon tulee paikkoja, mutta niin vähän kuitenkin sitten osaan yhdistää mihinkään. Loimaankin vissiin viimeksi kartasta löysin, mutta itselle vaikka loimata kartasta. Miten se on mahdollista? Säkylä. Meillä on 30 sekuntia aikaa. Säkylänkin on kuullut kyllä. Täällä on Säkylä. Loimaa. Hetkinen. Nyt muuten saatiin ihan vikaan niinku kohdassa joku kiinnitys. Elikkäs. Mä isken meidän loppuaikaan, niin mä isken onkin tänne. Oi, mä oon 14, niin me ei ole tässä isolla teillä kuitenkaan, mä olen täällä. Mä tuolla nyt ei olla, mutta iskettä nyt tuohon. No ei ollut pahaa tuo alun sähläämisen jälkeen, koska oli tosi hyvää ja on tyytyväinen. Mutta mielekään en niinku sitä alasta, eikö tuossa alastaro joo, se on niin pieni paikka vaan, että ei näy tätä niinku kaukkoa. Seuraava kohde on tyytyväinen ensimmäiseen. Mikähän paikka tämä on? Täällä on ainakin ruotsinkielistä. Jollakin on etelässä tai lännessä. HSL joo. HSL on tuo Helsingin tuo... Eikö se ole Helsingin seudun liikenne joku tämmönen, niin... Ollaan jossain Helsingin tällä alueella. Mutta pitäisi vähän tarkemmin tietää, että niinku... Missä päin? Ei ainakaan keskusta-alueella olla, se on ihan selvä. Tuossa ehkä joku koulu tai joku halli. Ei ole kyllä koulua nähnyt, joku halli tuossa on. Näitä on varmaan vaikea löytää mitään kylttejä sitten kyllä. Mutta näistä voi löytää. Rakennamme Espoota. Okei, Espoo. Keski-Espoon Nuusilupuisto huoltorakennus valmis. Mä oon tosi eeppisiä nämä niinku rakennuskyltit täällä, eli Keski-Espoo, mennäänpä nyt sinne. Espoo. Mikä toi sitten Keski-Espooniaa? Mutta onko urheilupuistoa täällä lähellä sitten? Voisi näkyä täällä kartalla. Täällä urheilupuisto, Keski-Espoon urheilupuisto löytyy täältä. Ai saakeli. En tietenkään saa keskellä olla, mutta... Mikäs tämä nyt kadun nimi on? Löytyykö sitä tietoa? Tosi mittaa aika lailla maksimipiste, jos se löytyy se kadun nimi. Oho. Varmaan täältä risteyksestä ei löydy tuosta. Eikö tämä ollutkaan risteys? Mun jalkatalmen käytävä. Onpa kyllä nyt mutkikas tie. Tuossa. Tämä oli Kulovalkean... Ei se tuo ollut. Mä äsken tätä jonkun kyltin löysin jo. Missä se oli se? Tuossa oli, mutta se on eri. Toki auttaa tuo ratavallintie. Ratavallintie on täällä. Tosi hyvä. Mistä sä teet toiseen suuntaan tää? Onko nyt näin vaikka löytää yksi kadun nimi oikeesti? No siinä se on. Se on Kulovalkeantie. Niin. Kulovalkeantie. Hetkinen, missä se täällä sitten on? Ja kylää vainiointia. Mutta Kulovalketa ei löydy perhaan tuolla. Niin me tullaan täältä tänne puistoon, joo. Tuo suunta on väärää. Nyt en tiedä riittääkö mulla mielenkiinto ottaa maksimipisteitä. Mutta kerrostalo tässä nyt on. 1, 2, 3, 4. Ihan saakelisti. Onko se tässä olla? Täällä on tämmöisiä pienempiä. Että on iso bussipysäkki, joka voisi olla aika hyvää vihje. Se ei varmaan tämä bussipysäkki kyllä oo. Onko se niinku tämä mutka tässä? Ei se noin jyrkkä kyllä voi olla.
Mä se kartassa, että mä oon kyllä U-mutka. Niin voiko se, eikö se on tuolla se bussipysäkki tuossa? Oho, mä oon ihan väärässä. Katoin nyt vähän väärässä, mutta pitää kompassia kahtoa kyllä nyt. Joo. Otetaan tuo kerrostalo. Tuossa on tuo pysäkki, niin ollaan jossain. Jossain täällähän me ollaan varmasti. Nyt me olisi yhdessä oikeasti hahmottaa, miten päin tämä kuuluu olla perhana. Jossain ihan samaa. Tässä on tuon kaksi kerrostaloa, mutta tässä puolella ei ole kahta kerrostaloa. Täällä. Me ollaan tuossa nui. Ja pam, 200 metriä. Eikö, miten se tuli kuitenkin tuolla? No niin, no joo. Siinä ne kaksi oli se vierekkäin. Mä katsoin, miksi mä oon, voi vitsi, joo, ei saa haittaa. Syytän, että mä oon tyhmä ja mä kaiken maailman häiriötä päässä, että en oo niinku noissa kartan kohdissa mikään eeppisin. Nyt on paha kohta, pitäis vaihtaa kyllä puoli nyt. Mennään tänne suuntaan, kun tullaan hiekkatietä. Vai mulla on kahvia, mulla on kuppi täynnä kahvia, voi helvetti, ai ai, miettikääpä sitä, mistä teille saatais kahvia. Oi, ja nyt kolahti mikki teille, niin sä kahvit mun pöydällä, joo. No ei lentänyt pöydälle onneksi. Nyt on tähän mennessä pahin kohta. Missä päin ollaan, kuka tietää? Nyt tähän meissä on tosi hyvin mappi mennyt. Kaksi melkein niin maksimitulosta. Neiti Virta, joo. Tämä on tie näyttää, että täällä ei ole tulossa ihan isoita niin kylttejä vastaan. Nyt tuli näissä Lappi mieleen. Siellä on joku Kalliojärvi, ei kerro mitään, noita ihan niitä minipaikkoja kartalla. On nättiä järveä, ai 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 ai. Ihan vaan täysiä eteenpäin. Niin paljon tässä nyt lähtee. On aika mutkikasta tietä. Onko tää ajasta mennyt puolet jo? Nyt alkaa näyttää paremmalle jo. Täällä saattaa olla joku kylttikohta. Tai sitten ei. On. Täällä on joku ekokatto. No nyt tullaan T-risteyksen, joka on unelma kaikille. Kajaani ja Joensuu. Mikä kyltti tuo sitten tuolla sivussa on? Eli ollaan karhun päällä. Pitäisi Joensuu ja Kajaani nyt paikantaa kartasta. Kajaani, Joensuu. Ja ollaan aika lailla tässä nyt niinku aika lailla vähän enemmän Kajaanin puolella. On Nurmes aika lähellä. Täältä pitäisi joku karhunpää löytää. No siinähän se on, karhunpää. Ja tie, joka yhdistyy tähän. Mutta. Onko se bussipysäkkiä? Oh. Mutta toisella puolella ei näy. Miksi? Mitä helvettiä? Mitä saattaa löytää tuo kyltti? Tai niinku lukee, mikä tuo tie tossa on. Hävisikö kyltti pois, just. Joo, en. Ei oo tämä sama tie. Voi perhanaa. Mutta me selvästi tullaan tähän niinku. Eli karhunpää. Onko tämä niinku mitenkään iso, kovin iso? Kyllä aika iso tie on. Ja tien numero on 6. Eli joo, tähän tiehen me yhdistytään. Tässä on pysäkkiä molemmilla puolilla, mutta tuokin on väärää. Mutta katso se tien nimi, oliko joku joki. Meillä on minuutti aikaa, että ollaan aika kiireellä tässä menossa. Pitäisi oikeasti minuutissa löytää se T-risteys, jossa on tuo joentauksen tie.
Tullo kiire. Tämä se varmaan on. Eikö? Se voi olla tämä oikeesti, koska... No ei se voi olla, se on niinku... Voi nyt persee. Mä pysäkitin tämän itse epäilen, mutta se ei oo se tie. Tulla ei ole liian kaukana. En mä sitä nyt löydä tähän, että aika loppuu. Väärä tie, väärä tie. Täällä se on. Tätä me tultiin, tätä pitkin, mutta missä ei tossa me ollaan? Aika loppu pitää veikata. No vähän... Eikö mitään? Eikö niin? Joo. Eli oltiin tällä pysäkin tiellä, mutta me ajettiin tällä kartalla tänne toiseen päähän. Jos olisi menty hieksetä eteenpäin, sitä juttu kääntyä tänne, niin mä olisi päästy tähän isolle tämän setille löytyy tämä paikka. Ennen kuin mä näin hieksetämään käännyin takaisin, niin kuin äsken näitte. Mä nyt tavallaan ajoin niin kuin harhaa, mutta on tuo tosi hyvä silti. Aika loppu niin, että ei ollut aikaa enempää katella. Silti tosi hyvä, nyt ollaan Lapissa selvästi. Kaikki luonto ja tien suoruus viittaa sinne, mutta... Nyt voi olla vaikea löytää se tarkalleen, missä päin me ollaan. Joo. Onko jotain niinku vihjettä? Vaikka Utsjoki 50 kilometriä olisi kivaa. Inari vaikka 150 tai joku semmonen ees. Tämä pukaus pitää mennä toiseen suuntaan. Menikö mä tänne äsken? Eikö meni just väärän? Miten mä oon näin sekaasi? Tänne. Joo, tälle kippu kiittää tämä kartta vähän. Ei niin pahaa. Tänne näyttää paremmalle. Täällä sun tällä jopa kylttejä. Ei, kaukutoksesti kyltti. On se! No niin. Siellä lukee kyllä ottaa ihan muuta kuin suomen kieltä tuossa. Eikö kuttainen? Aika härski lähtee sen perusteella mitään veikkaamaan. Kares Vando, voi... Joo. Pajala. Muodoslumpit ollaan ihan jossain niinku... Ihan niin Lapissa kuin ihminen voi olla. Joku Ruotsin-Norjan raja tämä on. Voi olla tähän käsivarressakin täällä. Jossain ihan persereijässä asti. Kivilompolo. Mutta tätä lompolopaikkaa Lapissa aika paljon. Joo. Nyt on oikeesti tää mennessä kyllä pahin kohtaa. Ruodusvuoro. Nyt tähän se voi kuusta tämä meidän hyvä mappi. Sielläkin on lompola. Voi nyt. Miksi antoi tämmösen mapin mulle? Aivan kauhea tilanne oikeesti pojat. Tilanne on se, että niinku... On varmaan niinku kohta veikattava. Hei. Ei. B. Parkki. Nyt pukaas, okei. Tultiin tiepäin, nyt pitää veikata. 2 minuuttia nyt eritä mihinkään. Käs lompolo. Ei oo siellä ainakaan tuo paikka. Ei ollut missään tienumerokaan, niin... Lähetäänpä nyt hajauttamaan... Jonnekin tänne. Ontiinko me tällä muodoslompolla äsken muuten? Hetkinen, laitetaanpa tuohon. Aika lähellä, ei ollut pahaa. On tyytyväinen tuohon. Joo. Käsivarteenpäin oltiin myös niinku epäilet, että käsivarissa jossa ollaan, niin oltiin ihan kainalon kohdalla. No niin, Dietli, tämä on helppo. Selvästi ollaan Saksassa, Berliinissä. Joo. Mikä on kohta, niin tämä on varmasti nyt näistä helppoin veikkaisiin. Naantali energia, joo. Naantali ja sitten teollisuusalueen Naantalista, missä on Lidli.
on aika hyvät vihjeet kyllä. Naantali. Ja sitten Lidli kartastoa. Ei pitäisi tuottaa ongelmia, mutta mulle tuottaa. Täällä on Lidli, onko täällä tuo... Onko täällä, että on tämä, on varmaan oikea. Katsotaanpa tätä firmoja täällä. Onko Fintermos? On, okei, okay, löytyy. Tämä oli ihan niinku... Ihan saakeli helppo kohta nyt. Eli ollaan tässä. Tässä on niinku Lidlin pihaa. Tästä mennään Lidlin pihalle, eikä mennä. Joo, se on tämmönen kaareva. Mä nyt voin vähän heittää, mutta... Mä otetaan nyt tuohon se. Joo, se heitti yhden pisteen, mutta tosi hyvä. Käytännössä täydellinen. Yksi arvaus meni tosi hyvin tuolla. Täällä meni vähän ärsyttää tämä kohta. Ei, eikö niin tämä kohta. Se meni just meni väärään suuntaan, mutta... Olen tosi tyytyväinen. Kiitoksia. Huomenna on viimeinen jakso maratonista. Sitten tämä peli jää tauolla ehkä vähäksi aikaa. Tai alkaa ulkomaan maratoni. Katsotaan. Palataan. Se on hei hei.